Exactly, jos se on breachable ase. Joo. Drone tos käytävällä polun voi tulla. Okei. Okay. En mä jatko, mä olin toisessa kamerassa. Joo. Vittu. Siellä on toinen epikki piiloon vaan piiloplänttä. Olis täytynyt mennä vaan se joutuu... Tai mä tajun. Eikö niitä on kaksi? Okei. Okay. Oho! Oi niin! Voi kyllä jättää Mikey Drone, koska ei, katsokaa mä meinee. Noni. Meinee. Noni, lataa se nyt. Noni. Miten se odotti suoraan siinä ja ampuiko sillä päähän? No tässä on tää vitun drone, kun se on tämmönen pussy ass bitch. Vittu. No kun nää drone... Mike! Hää? En! Missä välissä mä mukaan tapoin? Sä räjähdit sen kiinni. Nyt mä menen nukkumaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Mitä? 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 Ai mikä toi oli, häh? En tiiä. Pikku no ei oo. Aa, sä sanoit vaan. En tiiä. En tiiä. Mitä tiiä? Sulle ei puhuta. Se trappas suoraan keskelle ton tota possupun palettia. Joo, mä otan blokki. Siinä oli toi, siinä oli mainkin toi klassik paikka. Voi kamaa. Mä taisin juosta suoraan kyliin. Ei, come on! Ei, Mikey, se näki sut! Mitä tapahtuu? Miten tää kävelee tohon trappiin? Mut Mikey, miten tää mahti ottaa hyvin? Mikä vitu anime tonttu? Joo, nyt poppaa mun niin. Nyt poppaa mun cherryt. Cherry tonttu. Oho. Epikki tuu pallotti se ei vammut. En mä ehdi, mun pitää tähän kene loppuun. Come now. Mutta mitä toi tekee tuolla? Mutta mulla on no meat hairy by the way, niin mä voisin päästä ylöskin, jos ei uskalla nostaa mua. Näytä vaan joo, Mike, että sä oot siinä, niin... Hyvä, hyvä. Mä pääsen ihan just ylös. Tulee Mike juoksi. Mulla on unbreakable. Nice. Let's go! Hei, Mike! Coco Power Rangers, mä blindasin sen. Se ei just minkä aina siin. Hei, sit loppu kirveet! Sit loppu kirveet! Nice. Niin eiks toi ollu ruini tai minkä mä boksautin vai? Okei, se oli Undying. Ihan hyvä itse asiassa. Tai sit se oli vaan ruini uudestaan. Sekin. Sekin. Mä oon ottanut kyllä dulleekin pois. That's quite big. Impressive. Ah, moi Claudette. Ei siinä ollut totemi! Oliks me kaikki? Täällä talossa. Hetkinen. Ei, mulle tapahtui se bugi! Mulle tapahtui se bugi! Mitä helvettiä? Mikä bugi? Mikä bugi? mä juoksen samalla, kun mä hiilaan. Oikeesti. Nois! Jee! Mä en näe sitä sulle sitä bugia. Oi! 360. Riitä. Mä pre-droppaan ton palletin tästä. Mä pre-droppaan. Jokki, et sä voi tehdä noin! Et sä voi sanoa noin. Mä pre-kuum. Mitä? Mitä tän sitten? Kato, tekee jotenkin jätkä sama juttu.
se Junni-video, mistä se tulee häräilee sen kamera eteen. Joo. Kun se on tästä uutisia ja menee kamera eteen. Hei, se tulee taas. Nyt se voi kenti takaisin peisiin. Oota. Mitä toi nainen tekee? Me unohdin mun eveet kanssa. Voi ei. Okei. I'm gonna do it, yes! Pärtä on sitä, mistä kiehuu se kokaini. Yes! Miks sä päätät pelin läpi? Kaikki paskat! Yes! Ei ollu onneksi ees vaikee. Oh,